Testit on kuule nyt testaa. Niin, nyt se nyt on testaa. No joo. Tuliko itsellesi? No tuo leikki minua harmittaa, kun se yleensä ei tarvitse tälle näyttää, niin se niin ottaa ja vettää. Niin en tiedä, nyt on joku ei leiki. Vieras paikka. No joo. Me lähdetään noista laukauksista tuossa loppupäässä. Siinähän ei ollut mitään. Se reagoi laukauksiin millä tavalla se asia on kolissa. Juoksupäästävyys ei mitään ongelmia. Hyvään tahtoon juoksupäästävä avoin plus 3. Sitten sen kovuus. Eli voitaisiin sanoa koiran muisti, kun se jossain säikäytetään ja hetken päästä tuodaan siihen paikkaan. Tulee jopa hukkaan. Kuinka se jää sen mieltä vaivaamaan se paikka. Kyllähän tämä lähtökohtaisesti antaa niin semmoinen aika loivaliikkeinen koiran noissa reaktiossaan muutenkin, niin kyllä se selkeästi osoittaa, missä se muistaa. Eli vaihdetaan vähän niin kuin ulkokurvista silloin, kun ohitetaan se. Eli se on hieman pehmeä. Tuossa yksi. Sitten temperamentti. Toi väistökäyttäytyminen, kuinka oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti, järkevästi se pystyy ottamaan vastaan noita ärsykkeitä, mitä tulee. Ja siinä erikoiskokeena oli toi tynnyri, takapäin tuleva tynnyri, niin kyllähän sille kiire tuli. Eli sanotaan, että tämä fyysinen reaktio on niin nopeampi ja sitten vasta tullaan oikeastaan niin sanotusti järki mukana. Että mitä minä tässä nyt tarkkuun läksin, että se sitten kestää vähän, niin kuin se siihen reagoi. Eli kohtuullisen vilkas plus 2. Hermot. No ei niissä mitään ongelmaa sillä tavalla ole, että kyllä se pikkusen painetta otti tuolla ja etenkin tuolla pimeässä se tuli esiin, että rupesi sitä henkistä kuormaa tulemaan fyysistä rasitusta aina siinä. Eli ne on plus 1 ja täällä lukee hieman rauhaton. Sekin jopa kuvastaa hyvä käyttäytyminen. Sitten tuo taistelu, mikä sulle oli yllätys itsellesi, niin siinähän kun sitä ei kiinnostanut niin epätkääkään se, että kun sitä leikki-esinettä tarjosi, niin se sinkoili omia aikojaan, mihin sattuu. Ja näin ollen se jäi niin oikeastaan kokematta ja näkemättä, ja se on silloin täällä lomakkeessa -2 riittämätön. Sitten tullaan puolustushaluun. Halua me haetaan siinä. Eli koiran synnynnäinen taipumus puolustaa laumaa, se tässä tapauksessa on. Siinä on se lauma. Niin ei sitä niin kiinnostunut ihan oikeasti pätkääkään. Jos tiukka paikka tullut, niin sinun pitää motata ensin. Eli se on -1 haluton tässä lomakkeessa. Sitten tuo seinä, eli terävyys, kun sä ikään kuin hylkäsit koiran tuohon seinustalle ja sitten vieras ihminen menee sitä huitomaan, uhomaan sille, kuinka se koira niin pystyy, rohkenee ottaa kantaa omalla uhka-asenteella, tunkeutujaan kohti, niin ei siinä kyllä muuta tapahtunut, kun silmät pyöristyi ja väisti. Ei minkäänlaista aktiivista hyökkäysyrkitys, että tännehän epäjä tuo. Mutta se tärkeä osa siinä on se rehellisyys. Eli heti kun sille näytti, että uhka loppu, niin se oli kaveri ja se oli syliin tulossa. Ja parempi niin. Kuitenkin noin iso koira, että jos se olisi joku häijy, niin sen voisi olla vaikeuksia tilanteessa. No sitten toimintakyky. Eli tuossa erikoiskokeilla toi kelkkakoe. Senhän se loppupelissä selvitti, vaikka se pelkäsi sitä niin pirusti jo jossain. Sitten kuitenkin loppupelissä se selvitti sen niin yllättävän hyvin. Mutta mikä sitten tökkäsi tuolla pinteessä? Niin. Helpporasti maailman ihani ihminen on siellä niin kuin maalina odottamassa. Ja periaatteessa koiran ei tarvitse kuin hämärässä tilassa käyttää nenää ja kävellä kipsutella sun luokse.
Mutta se osoittautuikin yllättävän vaikea. Se on malttisota, niin se kaikki paha heti menee. Niin, että sytytys katkoo. Niin. Tai sit se olisi pitänyt semmoinen sukka olla mukana. Aina kun me tuon salibändin reenestä, niin se haistaa myös pihalle. Oikeasti vakavasti puhuttu, kun rohkeus ei riitä. Rohkeus ei riitä. Niin. Tuolla kelkkasuorituksella niin se oli ihan ok, ja tuo pimeä huone oli sitten tosi vaikea, eli kokonaisuudessaan tuo sen itsenäinen kyky toimia, rohkeus toimia ilman ihmisen apua, tukea, niin kyllä se pieneksi jää. Ja se pimeä huone hämärän tilan perusteella se on saanut riittämättömäksi, mutta kun se tuossa kelkalla toimi, niin se nousi tuo. Eli se on -1 arvoisen alta. No niin, plussaa 119, miinusta 36 ja loppupisteet 83, eli se on ainutkertainen käynti tällä koiralla. No. Niin, eli se on kuitenkin se läpi on sillä Se on läpi niin. Niin, se on läpi sillä, että uusimma taas. Niin, kyllä. Eli 75 pistettä on se keinotekoinen raja ja pulmastisteellahan ei ole mitään ei ole katsottu. Joo.